Tulkua Tere Vaarojen maratonin esittelyvideon pariin. Tänään kierretään 15 kilometrin lenkki, joka on osa 42 ja 84 kilometrin reittiä myös. Startti on tässä takana olevalla parkkialueella lähellä Sokos Hotel Kolia eli meidän kisakeskusta. Tästä kohti Mäkrän-ahoa 1,3 kilometriä ja sieltä sitten eteenpäin. Ei muuta kuin tervetuloa matkalle mukaan. Moi! Polku on hyvin tasaista ja helposti juostavaa vielä. Ensimmäiset 1,5 kilometriä on menty ja matka jatkuu. Myös muuttuu polun profiili. ...15 kilometrin lenkillä on noin 3 kilometriä tämmöistä lähes kaupunkimaista ympäristöä eli soratietä, mutta täälläkin on ylös ja alas meneviä osuuksia mukavasti, että piiluu ei varmaan tule täälläkään. Moi taas! Highway muuttuu kärrypoluksi. Nähdään! Ukko oli rinteillä ja tässä on hieno paikka ottaa mäkivetoja. Satamaravintolan kohdalta käännytään loppusuoralle 3 kilometriä ylämäkeä loppukrin paikka. Viimeiset 500 metriä pelkkää nousua. Onneksi olkoon, aivan mahtava suoritus. Kiitos, kiitos. Tänne on päästään uudestaan. Oliko vaan? Tuo oli vähän. Tulkua Tere Vaarojen maratonin esittelyvideolle. Tänään kierretään 15 kilometrin lenkki, joka on osa 42 ja 80 kilometrin reittiä myös. Jakun tyristys. Noniin. Tulkua Tere Vaarojen maratonin esittelyvideolle. Tänään kierretään 15 kilometrin lenkki, joka on osa 42 ja 84
kilometrin lenkkejä myös. Tässä takana on starttialue ihan Sokos Hotel Kolin kilpailukeskuksen vieressä. Tästä lähdetään kohti Mäkränauhoa 1,3 kilometriä sinne. Tervetuloa Vaarojen maratoniin.